aurinkoista syyspäivää tältä Puolangalta. Kalojen syyspyyntihän meillä on tässä jatkunut, vaan mulla ei nyt kalalla ollut tämä kamera äsken mukana, kun käyttiin verkolla. Pitää huomenna ottaa sitten matkaan, kun se vain yksinkertaisesti unohtui ja oltiin jo tuossa vesillä. Ja tietenkin sitten, kun se ei ole mukana, niin sitähän saalista tulloa, niin tässäpä sitä kulkkas olisi aika hyvää stikki. Hyvää stikki, niin tuli tuota 3 siikkaa ihan sieltä ja ne lähtee omaan astiaansa tuohon mulla ja sitten savustetaan ne. Ja sitten pari tämmöstä melko isoakin ahventa oli, tai siis useampi isompi, mutta siis pari isointa. Laitetaan savuun ja rannassa näitä jo vähän perkkasi, että osaan näin perkkasin, niin kun otin sen nahkan vaan pois. Fileeraan tuossa nämä tämmöiset näin. Ja nämä mennään savuun, mistä on otettu tuo pää pois. Pää pois ja nämä tuossa fileeraan. Ja niin semmosia syyspuuhia tässä. Ja sitten kun tuossa sisko kävi, niin se oli vähän apuna. Ja sitten toisen siskon poika oli, niin käräsivät sitten noita halakoja pinosta tuonne tuota halakovajaa. Ja nyt me täällä kaalilaatikkoa on tekkeillä. Syysruoka, joten tuo kaalilaatikko, niin tuli mieleen, että ostin kaalia. Tässä on nyt nämä savuun menevät yksilöt. Ja sitten tuosta ajattelin yhden kissalle ainakin näistä kokonaisista ja varmaan vielä vakuumia. Ja en tiedä vielä mitä teen, kun fileeraan tästä myös jonkun kalan. Pistetäänpä kylmän nämä tässä välissä. Meillä on tuo ihan sähkösavustin, niin sillä ollaan savustettu. Ja katsotaan hyvää tunnu. Akka, tulisihan se varmaan puulla vielä parempi. Vai mitä ootte mies? Niin tuota, terotetaan vähän välissä. Niin tässä on tämä sillä lailla käsitelty kala, että täältä on otettu niinku vietty tuo auki tämä maha ja sitten tänne asti vietty, että sille lähtenyt se tuolla oleva evä ja sitten täältä yläpuolelta on otettu nämä yläevät sille, että se lähtee se ruotijana, mikä on täällä, eli se, jotka muuten jäisi tuonne, kun itsellä on monesti tästä tullut vain leikattua ne evät pois, niin sinnehän jää vähän sitä. Minua se ei ole semmoinen haitannut, mutta jos se haittaa, niin silloin varmaankin noin kannattaa tehdä. Mutta ihan näinhän minä tämän ajattelin vaan, että nyt näytän videolle tätä hommo ihan varsin tässä, kun joskus vissiin joku pyytänyt, että fileeraa. Vaikka minähän monesti on vaan tuon nahkan vetänyt pois. Ja mutta jos haluaa ihan ruodottomaan, niin sittenhän se noin kannattaa tehdä. Ja sitten tuota. Terävä veitti kun on. Sehän on kaikki helpompaa. Niin sittenhän nämä hivo pitäisi näin ottaa pois. Ihan varovasti. Mä en koko janaan. Jos nyt alettaa hifiistelemään niin sanotusti. Täällä ottaa ihan ruodoton tästä. Ei muuta kuin sitten. Voimaahan sinä silleen kannattaa sitä, kun on vaan terävä veihti, niin sehän yleensä vaan menee tuosta. Menneepi tuosta. Näin. Ikästi. Vielä hissulaavammin pois, vaan ei taida olla ihan niin terävä. Tämä laatu minulle riittää. Tämmöset tuli. Ihan normit. Normisetti. Niin kuin vaan se välttää. Niin. Mullahan tässä joku ne on näitä operoitavana. Niin. Tämä homma loppuu. Ja
äsken vasten kahtomassa tuossa pihalla, mitä sitä siellä tapahtuu. Mä ajattelin, että minä käyn täällä. Mulla on oma homma kalojen kanssa tuossa kesken. Lähin käymään täällä, että minkälaisia porkkanoita meillä täällä on. No ihan hyviä. No. Tuossa on hyvän näköinen. No kivikkohan se tekee. Kivimaa on tuo, niin tasalaatusta, että ihan hyvä. Saa pitää talven varalle tuota laittaa tuonne. Onko täällä joku... Näitäkin on muuten aika hyvin kuule tullut. Hyviä avoimaan kurkkuja. Mutta se oli hyvä, että niistä kaikista idätetyistä siemenistä vain yksi siemen iti vaikka pussillisen laittoi. Se oli niin vaikeaa tuo kevät. Otanko nämä kaikki, jos tulee pakkasta ja se ei kestä? Niin pienetkin. Ja on tästä jonkun saanut syö. Tuosta ihan pikkuinen. Muutama joku kilo tullee porkkanaa. Kaset sen siitä sen. Mutta vielä kun parannella puukolo tuo. Listitkö sinä? Juuri vielä. Joo. Onko se listimistä? Joo, tässä on tyylistä. Muista enää porkkanatermoja. No joo, semmosia hommia siinä. Tuntuu aina, että välillä niin paljon kaikkea tässä tapahtuu, että ei sitten kaikkea aina olla kuvaamassakaan ympärillä tapaa. Syyskuun viimeinen viikonloppu on nytte ja se tietää muikun verkkokalastusta. Viime yöksi nakaattiin verkot ja nyt on aamu, niin lähdetään kokemaan. Ja viime yönäpä on muuten käynyt täällä pakkasen puolella. Tässä on puurassa maa, kun kävellään rantaa. Jälkijunassa niin kun nyt on tullut nämä matskut, mutta kuitenkin syyskuun viimeinen viikonloppu ja pakkasta on jo vähän pitänyt. Ei onneksi lunta ole vielä saanut maa. Mutta ollaan joskus oltu pyytämässä muikkuja äitinkin kanssa, minä muistan, niin silleesti, että on ollut riitettä jo, eli vähän tullut jäätä tuohon järveen, niin sitä on saanut halakka, kun ollaan menty. Se on ollut lokakuuta varmaan silloin, kun ollaan menty kokemaan, niin sillä lailla Eskon kanssa lähettän kahton. Minä olen tässä soutumiehen. Minä olen ajatellut, että pitää mulla olla joskus heittoja koko miehenä, eikä aina soutajana. Tässä videolla on myös aikaisemmin kuvattua materiaalia, kun ollaan käyty kalalla ja muuta semmoista. Niin yhdistän tähän sitten. Oli tuossa se tauko, niin sitten jäi julkaisematta jotain juttuja tuossa. Oli niitä terveyshommia sun muita. Vesi on laskenut siitä, kun viimeksi oltiin, kun oli ihan tosissaan niin varmaan... Mitähän tuota sanois? Jopa metrin korkeammalla oli, kun tuli niitä syyssatteita tuossa. Nyt on laskenut ja siten tuo veneen teline niin piti vähän... Pitää vähän aina siirrellä sitä sen mukaan, että mikä on. Mikä on tilaan. Joo. Hyvää ilma kyllä lähtee nyt. Kokeen. Oi, oi. Tuommoiset kahluhousut on ihan hyvät tuossa kokuuhommassa. Vastuu kuitenkin. Tää minunkin hypätä tänne kyyttiin vielä. Noi. Ei oo onneksi jäässä tämä pohja. Se on hirveän liukas tuo veneen pohja, kun se on jäässä. Pikkusen tuuleksi.
No niin. Mennäänpäs tuonne kokuun paikalle sitten. Heti on kala. Toni on niin. Ja näyttäis, eikö salakka? Eikö on? Ei. Ei oo ku salakka. Näytti kauempaa muikulla. Jospa siellä joku muikkui olisi, että pääsisi. Tuo alaku oli muuten tuossa verkossa vähän. Meni punneille, että tässä kävän läpi. Ollaan me näitä aina. No muikkuverkkoja ei ollut tarve silleen se levitellä, mutta noita muita piti tässä eilettää nyt käydä läpi. Salakaverkko meille tuli. En tiedä. Se on vähän ollut semmoista vaihtelevaa tässä tuo muikkuhomma, että on ja ei. Silleen, että välillä ihan hyvin niissä aina, vaan nykyään sitten on ollut. Siinäpä on iso reikä kalaa. Iso reikä. Ollut vähän semmoista ja tämmöistä. Toisinaan hyvin ollut vaan sitten ei välttämättä ole. Nyt vähän näyttää, että ei silleen maha ole. Niin. Yleensä tässä. Olisiko siellä? Onpa iso. Ne on aika isoksi muuttunut tässä nuo muikut, että tuota, me ollaan kyllä isonnettu tuota silmäkokkoa, vaan pitäisikö se sitten olla vielä iso? Ei sekään oo. Niin sitten kun rantapuista on lähtenyt tuo lehti, niin vanhan uskomuksen mukaan sitten vasta saa pitästä rannalta muikkuja, että ne sitten uskaltaa mukaan rantautua. Niin semmonen uskomus, en tiedä, ootteko kuullut, pistäkää kommenttiin semmosesta uskomuksesta. Ei oo tullut pistettyä merkille, pitääkö se paikkaansa, vaan niin se äitihin kyllä puhuu, että niin se on. Tuollahan on vielä vähän lehtiä, niin siksi mitä ei. Muikkuja on nyt paljon. Tuommoinen tuli muikkuverkosta. Oli käynyt muikkuja tuossa syömässä, tai pikkukalle. Siinä sen isompi ollut vissi oikein. Katsotaan, laskettaa sitten rannassa, kun irrotellaan, että paljonko lopulta oli. Lahna ja ahven sieltä jo tuli. Kuulemaan alaako pahittaa. Siika. Hieno siika. Ja ahve. Eiku, hauki ja siika siis. Vähän lihavampi siika oli. Ja ahven tuli sieltä ja oliko siinä vissiin isompi lahnakin. On iso lahna. Ai jaa. Toinen on. Hyvä saalis tulee. Tässä on nyt vielä kalojen irrottelu menneillään, niin tässä on harvinainen nykyjään. Tämä kiiski. Musta tuntuu, että näitä kiiskiä on nykyään tuota joten yllättävän vähän noita kiiski. Ennen oli. Se on muuten hyvä koukkukala tuo kiiski. Säilyy hyvin koukkukalastuksessa. Mutta tuota, se on niinku vähentynyt aika paljon tuo kiiski. Ennen oli aina muikkuverkossa. No niin, mä oon nyt tässä irrottelemassa. Näkyy tässä muikkuverkossa joku muikku oleva, vaan on tämä melko heikko. Tässä olla semmonen kunnon teline, mihin saa tosi verkon pistää tiettä ja silleen pitkittää ja siitä vaan ottaa kalat. Ei tullu vielä laitettua semmoista. Tuossa on muikku. Ihan normikokko. Pistetään talteen. Onko niitä yksi vai kaksi ollut nytten tuossa? On tuota vähäistä, mutta on tuossa muuta kallaa. Haukkeja ja ahventaja. Tuossa myöhemmin, kun kokeilee sitten uudestaan pyyttää, niin katsotaan, olisiko parempi tilanne sitten, kun ne
lehet on lähtenyt vielä vähemmäksi tuossa lokakuulla. Sitten sitä riittää näitä rantakaloja, eli särkeä ja salakkaa näissä muuten. Sehän muikku hyvää tunnistaa siitä rasva. Otetaanpa tuossa olisi se viimeinen. Kyllähän te tiedätte vaan. No, että jos joku sattuu, että ei ole pyytänyt. Tuolla on tuo perässä tuo rasvaevää, niin se on sitten muikku. Ja salakkaan kun vertaa, niin muikulla on niinku oikealla on tässä salakka, niin pitempi tuo alaleuka. Ja sitten salakalla on tämä suomuhi tämmöistä vähän erinäköistä kuin muikulla. Sitten kun harjaantuu kahtomaan, niin sen näkyy jo kaukkaan. Onko se hoppeakala siellä muikkuverkossa nyt salakkaparvi vai onko se muikut? Mutta minäpä jatkan tässä tätä irrottelua, niin katsotaanpa tuossa myöhemmin vielä, että mitä sitä otettiin sitten mukaan kalaa. Tämähän se piti näyttää, että tässä oli isomman puoleinen särki. Näitäkin on jostain syystä nykyään jotenkin vähemmän näkyy näitä oikein isoja särkiä. Että äitikin puhui, että ennenhän ne oli ihan syönyt niitä isoja, tosi isoja särkiä. Että ei niitä silleen ole niitäkään jostain syystä ollut. No niin, katsotaanpa tässä nyt vähän saaliin esittely vielä. Elikkä hurjat 6 muikkua olemme saaneet. Tuossa on jo muuten hyvää kokoa. Niin erittäin heikko tuo osalta oli saalis. On ollut paremminkin. No sitten oli pari näitä haukkeja. Niin sitten oli tuo siika tuossa. Pari haukkeja. Ja sitten paljonko täällä oli peräti näitä ahvenia. Näitä tästä tässä järvessä riittää. 1, 2, 3, 4, 5 ahventa. Ja sitten me otetaan 2 näitä isompaa lahnaa, kun se on hyvää savussia. Siitä savustetta ja sitten ollaan. Minäpä nämä tässä perkkailen, niin ei siinä mitään, kun katsottapa pitää seuraavalla kerralla. Mehtätöissä melkein pitäisi jossain vaiheessa käydä, kun koppeutusi. Ainakin vähän että on siinä ihan hyvin on talaveksinty halakoja kyllä vaan. Ainahan niitä lisää pitää olla, niin kuin äitikin sanoi. Ikinä ei ole liikaa ainakaan. Kyllä, niin palataanpa taas eri kuvissa ja tunnelmissa. Hei hei!